tässähän on keskiviikko. Keskiviikko. Illan puolella jo alkaa olla. Keskiviikko. Keskiviikko illan puolella on ja on kitkarenkkat alla. Tuommoiset kitkarenkkat ostin ja siinä tuli vantetti, aluvantteet mukana ja niilläpä sitä talavi sitten mennä ja näin poispäin. Ne on Continentalin kitkarenkkaat ja hyvinhän nuo pitteitä, ei siinä mitään. Tänne olisi ollut se piästöjen sieltä, mutta enhän minä vittu herännyt siihen. Nukuin pommit ja unelaihat on semmoista, kun nukaa. No unelaihat on niin hyvä, että en minä vittu herää siihen puhelimeen. Vittu pitää olla semmonen joku vanhan kanssa kello, niin hei niihin saatana, en herään. Se on ensi viikko. Ensi viikon keskiviikkona on sitten uusi aika tuossa. Niillä nulla korjaamollakin on melko kiirettä, että ei sinne aikoja sua ihan joka päivä, milloin haluaa. Tahtokapa siitä nyt Mersun lukemat. 705 000. Nää, sehän on sissa ajettu Mersu vasta. On sillä muutama kilometri ruksuteltu menemmä. Minä oon ajanut tuon 5000 pieleen, että minä kun ostin tämän, niin se oli 700 000 tasan suunnilleen. Ja tuo valo tuollahan nyt on, niin se johtuu tuosta etuvaloista, kun siellä on se, olko se nyt polttimon jännite on erilainen, niin se näyttää niinku se näyttää varoitusvaloa niinku jostain olisi poltin palannut, vaikka ei oo. Sama homma jos vaihtaa johon, niin vaikka niitä LED-polttimoita, niin se luulee se aato silloin, että sillä on jostain poltin palannut. Niin se pallaa sen takia tuon valo. Dieseliäkin meillä on vittu melkein tääs tankki, mehän ajetaan tulla helvetti asti ja näin pois päin. Tuossa tuli ostettua tommoset nahkahanskat kunnon. Mafiamiehelle vittu aina nahkahanskat. Nahkahanskat, että ei millään puuvilla hanskolla. Mafiamiehet kuulee kyllä vittu lämpimät tuossa nahkahanskat. Sitä on helppo verikki kato pyyhkiä pois, jos keekalla tullut, niin pestänyt sitä hanskosta. Mafian hanskat laitetaan siihen ja sitten laitetaan tuohon korttiin vähän lisse reenikerrat. Niin tuossa kuukauden setti. Eli se on se kuukauden kortti. Ja Noin, siihen ostettiin tuossa vähän 30 päivää. 30 päivää tuossa aikaa. Saatana. Katsotaan mihin asti. 21.11. asti. No niin, nyt ollaan paskamakasiinissa. Paskamakasiinissa pitäisi ostaa noita. Onpa hyvät suihinotto huulet siinä tytöllä. Pitäisi ottaa höyliä tuosta ostaa, niin voi pleikata munakarvat. Munakarvat tuossa illalla. Pallit sille, niin kylläpä passaa taas rynkytellä. Posliinipallit hakkoo kannikota vasten, niin siitä tuntuu semmonen mukava ääni. Kusetusta. Onko se kusetusta? Kun ihan täyttä kusetusta. Sanois niinkään. Joo, ja huomenna minä haen niitä tarroja lisseen. Tarroja satsin tuossa ja sitten huomenna minä lähettelen kaikille, ketkä niitä kirjekuoria nyt laittanut, laitan niitä tarroja sitten tulemaan. Ja sitten on tosiaan ne. Ja siinä Kuopio miitissä on sitten niitä.
kaalunsa ja... No kukas? Kahtakkepas tätä kaveri. Kenenkäs kaveri mustanuoma se sieltä kuikki? Kukas mustanuoma se siellä kuikki? Runo on hyvä kaveri. Paras kaveri. Yhtenkään runkkari en luota niin paljon kuin Bruno. Yhtenkään vitun runkkariin en luota niin paljon kuin Brunoon. Yhtenkään vitun runkkariin en luota niin paljon kuin Brunoon. Sanoittepas katsojille, että ciao.